Onko työmotivaatio hukassa? Optima. Sinun elinvoimasi lahde. Muurahaisten päättäväisyydestä kannattaa ottaa mallia. On ihailtavaa nähdä muurahaisen päättäväisyys. Vaikka taakka on raskas, sen kantaminen näyttää helpolta. Jotkut esteet voi näyttää mahdottomilta. Parasta on, että jos et sittenkään luovuta. Muurahaisissa on paljon yllättäviä piilossa olevia voimavaroja. Vaikeat tilanteet tarjoaa uusille näkökulmille tilaa. Päämäärä on oltava kirkkaana mielessä koko ajan. Kun yksi tavoite on saavutettu, toinen alkaa. Useimmiten vieläkin kunnianhimoisempi tavoite. Arjen haasteet saattaa kaatua niskaan ja energia olla vähissä. Työt on silti tehtävä, vaikka väsyttää. Muurahaisilla on kyky puhaltaa yhteen hiileen. Kun motivaationa on pysyä hengissä, kaikki on mahdollista. Joskus kateelliset saattaa haluta estää sinua. Silloinkin on tärkeää pitää päämäärä kirkkaana mielessä. Tämä kaveri kantaa kilpailijankin mukanaan, näyttäen kaikille sen, kenellä on suurin halu onnistua. Tie tavoitteeseen vaatii usein paljon toistoa. Kotikolo on ihan lähellä. Anna tekojesi puhua ennemmin kuin sanojesi. Millaisella mielellä palaat töistä kotiin? Osaatko pyyhkiä energiakenttäsi puhtaaksi? Millaista tukea sinä kaipaat tavoitteisiin tai motivaatioosi? Me haluamme Kioptimassa, että sinä onnistut. Me tiedämme, että meissä jokaisessa on piilossa olevia voimavaroja. Meissä jokaisessa asuu myös pieni muurahainen. Meillä kaikilla on taakkoja kannettavana. Saamme paljon enemmän hyvää oloa kuin autamme toisia. Yhteistyö rakentaa vahvempia yhteiskuntia ja yksilöitä. Aivan kuten muurahaisyhteisössä, jokaisella on paikkansa. Joka aamu pidä päämääräsi selvillä. Usko itseesi ja käytä piilossa olevia voimavarojasi. Ahkeruus, päättäväisyys, älykkyys ja periksi antamattomuus palkitaan. Me haluamme auttaa sinua luomaan tukiverkostoa itsellesi. Me haluamme antaa ideoita ja kokemuksia sinulle. Me haluamme antaa eväitä sinulle menestykseen. Kioptima. Sinun elinvoimasi lahde. Muista katsoa pieniä yksityiskohtia. Kaikesta voi motivoitua ja saada voimaa. Varaa aika 90 päivän liiketoimintasuunnitelman tekoon kioptima.fi osoitteessa. Löydä oma sisäinen muurahaisesi.